Conte, Essompa tuo aika paljon punapaitoa siellä boksissa odottelemassa. Essompa vasemmalla netti maalin eteen ja nyt on huippupaikka Jeftalla, mutta ohi menee. Ruoppi tulee nyt vastaan, mutta syöttää pallon suoraan Jeftalle ja nyt on Kairilta iso pelastus ja siinä on nyt epäselvyyttä edelleenkin. Jefta ottaa nyt tyhjät pois ja Jefta kokeilee kaukaa. Se kimppoilee nyt paristakin ja Kups pelaa. On kyllä monta pitkän huiskeja ukkoa sillä Interin hyökkäyksessä ja tämä pusku pamahtaa ylärimaan ja sieltä tulee Jeftan jatko kiinni. Kapoisesta kolmasta menee yli, mutta homma kiinni. Jefta. Likokko vielä takaisin Jeftalle. Jefta! Onnistuu heti ollessaan ensimmäistä kertaa. Sen tasapelin jälkeen tulossa tappio. Jefta, Tauriainen keskittää maalille. Ulundu ja Jefta pääsee vielä hakemaan toista maaliaan tähän otteluun. Jefta. Sitten Kangasniemi on noussut ylös. Jefta laukoo, mutta laukoo suoraan päin Kabashia. Nyt pääsee sitten Jefta väliin tuohon syöttöön ja laukoo ykkösellä, mutta Laine, kova ensimmäinen kosketus, Jefta riistää. Leikkaa keskelle ja laukoo muuten upean vedon vasurillaan aivan ylänurkkaan. Rashicalle tulee kiire, Jefta saa mahdollisuuden tehdä vielä toisen ja laukoo muuten ihan hävyttömän vedon. Takaisin boksiin. Pallo pomppii Jeftalle. Jefta, Conte. Sitten Conte saa vielä taisteltua pallon ja Jeftalle Conte laukoo pienestä kulmasta. Sitten siellä Niska yrittää pelata vielä kohti Jeftaa. Tuominen, Jefta. Jefta keskittyy ja sitten pääsee kuittelemaan Granlund nyt juoksua. TPS on kuitenkin tässä tilanteessa hereillä, mutta nyt tulee sitten Ikoselta harha syöttö. Jefta pääseekö laukumaan? Pelaa Kontehille, Conte vetää ykkösellä, mutta Radetski. Tehomerkintöjä tämän kauden ottelussa. Veikkausliigassa kun Jefta karkaa Jarron puolustukselta, pelaa takaviistoon Essompa ja mikä torjunta. Seuraava pitkä avaus, Ylikokko. Silkkisen näköinen haltuunotto, Jefta vierestä mukaan, syöttö Essompalle, Okun Baronen jalan kautta. Nyt olisi tilaa haastaa, Myrevik vastassa, Jefta pitää Myrevik pintansa, Tauriainen vapaana boksiin siellä, Tauriainen laukoo takaa. Olin pitänyt vain chipata ensimmäisellä yli, koska Huhtanen oli jo kuitenkin tuossa rankkaripisteellä vastassa. Tästä nyt nähdään ehkä Englannin osalta se itseluottamuksen tekijälle luonnostaan. Nyt otti vähän ikään kuin varmaan päälle, joutui vaikeampaan asemaan. Mutta nyt kuitenkin tulee Inter sitten vuorostaan ja sieltä tulee nosto kohti Contea jo. Tämä kameroiden puolella oleva olympiakatsomo, se on kiinni ja samoin tuo pääty, jossa TPS-kannattajat nyt ovat. Nyt tulee sitten Ojikolle ei kelvannut, jatkoi sitten Interin testiin ja lopulta sopimus Jeftan kanssa sorvattiin. Ja nyt Jefta, Niska laukoo. Niska yrittää pelata vielä kohti Jeftaa. Tuominen, Jefta. Jefta keskittyy ja sitten tulossa kehiin. Vielä sitä viimeistä päätöstä ilmeisesti odotellaan, mikä se lopulta on. Niska eteenpäin Jeftalle. Jefta upeasti tulee sieltä ohi.
Jeptahan on ollut ihan mielettömän hyvä sen jälkeen, kun on päässyt kunnolla irti. Ja nyt taas tulee härnäämään Ilveksen puolustusta, joka pitää olla kyllä todella tarkkana. Tässä on nähty näitä Bamban molemmat kasvot oikeasta tässä pelissä. Ne haasteet alakertaan, mutta myös sitten se vaarallisuus, jota hän tuo ylöspäin. Viime aikoina tullut vähän eri pelaajille, mitä moni povasi, kuten Jepta tässä tai Tauriainen äsken. Tai tässä ottelussa. Mutta Jeptalle voi muutama hassu koko planeetalla. Tauriainen. Jepta. Jepta nostaa sinne taakse. Ottelutapahtuman etkoja, varsinkin perheen pienimmille kaiken näköistä mukavaa leikkimielistä tapahtumaa järjestettynä. Interin ensimmäinen kulmapotku ja sen jälkeinen tilanne jatkuu edelleen. Kiiskilä antaa kulma lyhyenä. Jefta keskittää maalille. Taakse tulee Hämäläinen ja sitten Conte. Sävä vastustajan pelaajan ohi ja syöttö omille. Jefta. Nyt olisi tilaa haastaa. Myrevik vastassa. Jefta. Lunde. Nurmi. Jefta. Ensimmäistä määrää tekopaikkoja ole ollut koko ottelussa. Niska. Kangasniemi. Laine. Kova ensimmäinen kosketus. Jepta riistää. Leikkaa keskelle ja laukoo muuten upean vedon vasurillaan aivan ylänurkka.